verrattuna siihen työmäärään ja näin, että se homma toimii oikeasti. Niin. On paljon asioita, mitä kuulee ja mitä ymmärtää noista, kun katsoo Ylenkin uutisia ja on noita kaikkia, että mihin sitä rahaa syydetään, mutta sitten ollaan vähentämässä tämmöisistä asioista. En tiedä, johtuuko se siitä, että jonkin tai joidenkin pitää vain saada näyttämään se niin sanottu Exceli hyvältä. Ja kun sitä esitellään eteenpäin niin kuin heidän tiimin. Ja sitten siellä on semmoisia henkilökohtaisia toiveita, vaikka kansaa pitäisi edustaa. Niin on henkilökohtaisia toiveita, että tästä pääsisi eteneen johonkin, että nyt kun tämä saadaan näyttää niin ja näin ja näin. Niin. Mutta auto-armeijassa, kun sitten ollaan itse siellä hoitojonossa ja ollaan semmoisessa jonossa, että se kestää päiviä, kuukausia ja järjettömän pitkiä aikaa. Niin. Se on kumma, kun sitten nämä päättäjät, kun ne itse joutuu johonkin tällaiseen hoito-, sairaus-, hyvinvointihommaan, niin kyllä sitten nousee meteliä lehissä tai jos joku VR ei toimikaan ja on vähän junaa milloin mitäkin, niin kyllä niihin sitten aika pian rupeaa tulee muutoksia. Ainakin yritetään. Mutta nyt olisi parempi olla, että jos jokukaan kuunteli, niin ihan oikeasti mietitään sitä juttua, mikä liittyy terveyteen. No se ja nonni. Nyt sitten ollaan semmoisissa tilanteissa, että tiedostamme tai tiedämme, että oletetaan, että mitä me pelätään, mikä on se epävarmuus. Kun se tiedetään tai ollaan vähän tietoisia, että mikä nyt on niin kuin just se, että jos se niin kuin estää puhtaasti, että se näin, niin mitenkä sitä voitaisiin alkaa työstää joko itse tai ammattilaisen kanssa? No, niitähän varmaan vaikka kuinka, mutta yksi esille nosto. Tehokas tapaan käsitellä pelkoa on niin kuin positiivinen ajattelu. No, sanon ja korostan, näin, sormi pystyy, että tällä mä en tarkoita niin kuin pelon kieltämistä tai sen peittämistä, millä onnellisuuskuvilla tai ruusuisilla ajatuksilla. No, ei. Vaan mä tarkoitan, että pelon kohtaamista ja sen ympärillä olevien negatiivisten ajatusten korvaamista, ainakin pyrkiä siihen korvaamista positiiviseen. Koska otetaan esimerkki urheilumaailma, klassinen, monesti otetaan esille monen asian yhteydessä, mutta miksi se otetaan? No se varmaan, että kun siellä on tiettyjä asioita, millä on saatu tuloksia ja se toimii. Eli urheilumaailmassakin on paljon käytetty tämmöistä positiivisuusajattelua ja siihen niin sitä niin ajatusmaailman kääntämistä niin pikkujutuilla siihen suuntaan. Eli niin ammattilaiset ja urheiluammattilaiset, jos näistä puhutaan, ja huiput omissa lajeissaan. Ja ehkä yksi esimerkki niin saattaa olla, minkä varmasti ihan kaikki muistaa ainakin toivon, niin Suomen jääkiekon 95 MM kulta never forget, niin kuin Jupi sanoo. Eli Tampereen mies siinä, missä minäkin uusi tamperelainen. Mutta kumminkin tämä saavutus. Ja totta kai siellä oli huippupelaajia ja tämmöisiä hiomattomia timantteja ja hiottujakin osittain ja kaikkea. Siis joukkueessa itsessään valittu, kyllä. Mutta sitten sinne coachipuolelle tuli kaveri. Joo, no se sattui nyt olemaan naapurimaasta, kyllä, eli Ruotsista. Joo. Mutta sillä oli erityyppinen se, niin kuin ne on siinä, oliko siinä dokumentissa, muistanko oikein siinä, minä sitä kertaa, että ne niin mietti pelaajat ja kaikki, että jos ne kaveri puhuu pehemusia, on ihan erityylinen ote. Ei ollutkaan semmoinen vanhan liiton käskyttävä ja pomottava tyyli, että nyt te teette näin, kun mä sanoin ja noin, ja et mieti yhtään, vaan kun se tulee noin ja lähtee tonne. Niin näin mä ymmärsin. Itse ainakin olen ymmärtänyt asian ja itselleni antanut ymmärtää. Ja mä oon jostakin muualtakin lukenut, että Kurre tässä tapauksessa nyt, kun puhuttiin 95 MM-kullasta, niin sillä oli erilainen tyyli, lähestymistapa ja niin kuin valmentaa. Eli se nuotitti asiat niin kuin positiivisemmalla tavalla, istutti sitä positiivisuutta, mikä sitten tuntui varmaan äijistä siinä kohtaa ja nuorista meistä niin kuin hyvinkin imelälle, varmaan just näin. Mutta se antoi sitten samalla vastuuta ja positiivista palautetta, mihin ei ollut sitten totuttu. Mutta se näytti sitten ruokkimaan sitä itseluottamusta sitten ihan uusiin tavoitteisiin, mihin ei ollut sitten totuttu. Eli ihan yksi esimerkki on varmasti ihan pelinen pimein, mutta ihan noin, minkä varmaan suurissa tietää. Mutta jos omalle kohdalle sitten palataan takaisin, ja noitahan on somessa ja missä oli, jos ja kun pelätään epäonnistumista, sehän on siis täysin normia, ja luonnollista kokea niin, ja se on sitten ihan osa niin kuin inhimillistä kokemusta. Mutta silti edelleen on aika tärkeää se, että
niin kuin mielestäni, että se pelko ei pääsisi hallitteen sun elämään niin kuin liikaa. Niin liikaa tai liian useasti. Koska silloin olisi syytä niin lähteä muuttaa ajattelutapaa. Jos niin kuin, on niin itse todennut sen, että tämä homma jumittaa ja tästä ei niin pääse mihinkään. Tämä on aina tätä samaa. Tämä on aina mua vastustaa ja näin. Mm-hmm. Eli lyhyesti niin moni sen kuulee ja toteaa, että se on valittamista. Jep. Elikkä mitä jos lähtee muuttaa ajattelutapaa siitä, että mikä on valmiiksi, jotenkin tuntuu aina ohjelmoita, että mitä jos mä epäonnistun? Tämä on aika yleistä mielestäni ja vois vaikka väittää, että se on aika esille pukkaava ajatus. Ihan sama välillä tuntuu, että mitä on elämänsä aikana lähtenyt tekemään tai näin, tai pikkusen pois siitä, mitä on sahannut jotain tuttua ja turvallista. Ja siinäkin tietenkin tulee haasteita, ei se sitä poista. Mutta miksi se pitää ajatella lähtökohtaisesti niin, että mitä jos mä epäonnistun? Voisiko sitä ajatusta lähteä muuttamaan siihen millään muotoa? No varmaan vähän niin kuin mitä se, voisin kuvitella, nyt mä en tiedä, mutta just mitä ehkä se Kurre on saattanut paasata siellä pukukopissa, että mitä jos onnistutaan? Mitä jos tää voitetaankin tää homma? Eikä vaan lähdetä puolustamaan, että pysytään tässä niin kuin sarjassa mukana. Mitä jos lähdetäänkin vaan ihan voittamaan? Mitä jos tässä saattaisikin onnistua? Niin silloinhan se kuuleman mukaan pääkin alkaa tekemään töitä asiaa kohti, kun sitten omasta ajatuksesta se asia on tai riippuvainen, kiinni riippuvainen, mutta se ohjaa sitä omaakin aivoa tai aivoja. Mutta se, ettei se ole vaan pelkkää mun sopotusta, niin siihen löytyy ihan kyllä tutkijoiden faktaa. Elikkä pidä tuolistas kiinni ja jos jaksat, niin kuuntele vielä hetki. Kun lähdet muuttamaan sun ajattelutapaa negatiivisesta, jos on sellainen ollut, tai se, että kun aina kaikki vastustaa ja niin, sillä on monta rumaakin sanaa. Kaikki muu on sitä paitsi se. Niin että sä yrität lähteä muuttamaan sitä sun ajattelutapaa positiivisemmaksi. Se voi vaikuttaa merkittävästi sun aivoihin ja alitajuntaan. Näin on tutkittu. Ja se johtuu siitä, kun aivothan tiettävästi reagoivat voimakkaasti ajatuksiimme ja tunteisiimme. No miksi? No siksi, kun aivothan on melko ja todella monimutkainen elin, tuolla, noin, joka koostuu lukemani mukaan miljardeista hermosoluista, joku käsittämätön määrä hermosoluja. Ja niiden toimintakykyä voidaan parantaa ja tehostaa erilaisilla tavoilla tai harjoitteilla. Esim. Nämä kognitiiviset harjoitukset, kuten ristisanatehtäviä, sakki, mitkä meidän muiden mielestä, tai muiden, vaikka omasta mielestä en osaa sakkia. Olen joskus miettinyt, että pitäisiköhän joskus ihan lähteä kokeilemaan, että mitähän siitä tulisi. Niin, ehkä. Mutta tämmöiset ristisanat, sakit, tämän tyyppiset, missä sun tää käyttää ja haastaa sitä pääkoppaa näin jäsentä, niin se auttaa. Sitten tietysti isosti auttaa se iankaikkinen liikunta, joka tehostaa verenkiertoa, mikä puolestaan kasvattaa sun aivojen toimintakykyä. Siellä tuo, liikunta. Eli ihan kävelykin. Koska kuuntelin tässä yhden toisen tutkijan, mahtava Australiasta, sen tekemän tutkimuksen, en muista onko kuinka vanha, ei välttämättä, mutta väittivät uusimmassa tutkimuksessa, että nämä historiamaailman suurnimet, no olikohan siellä Mozartia, en muista nyt olikohan nyt Einstein, mutta siellä oli useampaa lueteltu, tästä nyt äkkiä muista, että on tutkittu, että he ovat keksineet parhaat ideansa ja juttunsa, ideat, sävellykset, kaikki, silloin kun ne on kävellyt. Olisiko se nyt sitten ollut Mozart, en ole varma, mutta joku heistä täältä musiikin puolelta niin käveli nuotti vihkon kanssa pitkin jotain järven ympyrää aina. Ja silloin tehtiin parhaimmat sävellyksetkin. Eli ollaan tietty, että kävely on terveellinen, terapeuttinen juttu, ja sinne mä itsekin sun tämän videon jälkeen, niin kuin mä oon sitä yrittänyt pitkäänkin tehdä, mutta ne terveysvaikutukset on vissiin vieläkin suuremmat kävelylle, kun olemme tienneet tai olemme tiedostaneet. Niin. Elikkä on todella hyvä lähteä tuulettaan pietään. Kun merkitys on sillä luultua suurempi. Se on hyvä se.
Tämän tiettyämme se positiivinen ajattelu voi laajentaa sitten sun mahdollisuuksien tajua ja avata mielen useimmille vaihtoehdoille. Eli onko se sitten tätä, mä en tiedä, tutkija, ei ole, läpät, niin kuin he voisivat olla mitä, mutta se niin kuin avaa niitä. Uusille näkökulmille, eli uusia vaihtoehtoja pystyt ruveta pohtimaan sen aikaisemman tilanteen sijasta, kun on menty niin kuin junaa samoilla raiteilla ja todettu, osa on ihan jees ja tyytyväinen, mutta sitten osa, joka toteaa, että ei tää, että mä haluaisin mutta mä en pääse ja mä en tiedä miten mä menen, niin silloin tämmöinen voi olla, niin kuin se voi olla juttu. Eli tämä siis auttaisi meitä rakentamaan oikeasti arvokkaita tietoja ja taitoja kehittämään voimavaroja, joita voidaan sitten käyttää myöhemmin elämässä, kun on ensin tuumailtu, arvioitu ja sitten lähdetty katsoa, että miten tämä sopisi ja onko sitten jopa treenailtu. Niin. No sitten taas ne tutkimukset on myös osoittanut, tähän alkaa kuulostaa varmaan paasaamiselta, mutta sillä toistetulla positiivisella ajattelulla on ratkaiseva merkitys. Vielä kerran. Stressinhallinta yleisen terveyden parantamisessa on väitetty. Eli kannattaahan tuota tuumata. Koska muista mistä mä senkin luin, tämä ei ole taas niin kuin oman pään tuotosta, luin, että just positiivinen ajattelu, elämän myönteisyys, niin on suurempi, siis prosentuaalisesti suurempi mahdollisuus selviytyä haastavistakin sairauksista kuin sellaisen, joka valmiiksi niin on ns-luovuttaminen, on niin matalaviritteinen ja niin kuin näin ajattelee, että ei tästä kuitenkaan mitään. Tämmöistäkin tutkimusta on tehty. Näin. Eli positiivinen ajattelu, silloin pitäisi niin parantaa henkistä ja fyysistä terveyttä. Näin on niin väitelmä. Ja sitten pitäisi lisätä stressisietokykyä, parantaa ongelmanratkaisukykyä, parantaa suhteita tai suhtautumista muihin ihmisiin. Ja lisätä sitten sitä kautta yleistä tyytyväisyyttä elämään ja ympärillä olijoihin. Näin. No siitä siihen ja sen mittainen se. Nyt ollaan semmoisessa kohdassa, että ruvetaan niin kiristään tahtia. Että jos sä muutat sun ajatuksia siitä lähtökohdasta, mitä jos epäonnistuu, niin eihän sekään haittaa. Jos epäonnistuu tekemään virheitä, niin niistä otetaan opiksi. Se on se tärkeä ja sitten katsotaan, että miten voi tehdä toisin. Niin. Eli on koitettu tätä, ei onnistunut, meni häneeksi, takaisin, koitetaan tuoda, jos tää onnistuu. Ja sitten mennään sillä sen ajan hengen mukaan, mikä sopii itselle. Piste. Mutta sitten jos näistä asioista saa kasaannutettua positiivisia kokemuksia niin, että se pikkuhiljaa alkaa kasvaa se osa siinä, se positiiviset tulokset niin sanotut. Niin mitäpä jos siinä kohdassa tai jossakin kohdassa itselleen sopivassa hetkessä muutat sen sun ajattelun siitä, että mitäpä jos, niin jopa mitäs jos ja kun onnistun. Onko se liikaa sanottu? Onko se sitä, että kuuseen kurkottaa, niin katajaan kapsahtaa? Niin, osa on varmasti sitäkin mieltä. Osa on niitäkin. Mutta jos tämmöistä pyrkis niin tavoittelee sitä positiivisempaa ajattelua ja niin kuin sitä, että jos tämä saattaisi kuitenkin onnistua, niin ruokkisiko se sitä prosessin paremmin menoa, mikä se ikään onkaan kelläkin. Niin siinähän voi pian käydä niin, että tsadaa, katoppa vaan tiedä häntä. Sehän saattaa vaikka auttaa näkemään just uusia mahdollisuuksia, mitä ei aikaisemmin huomannut. Eli oletko törmännyt tämmöisen, että miten mä en tuota aikaisemmin tajua. Tuossahan se on ollut silmiessä ja noihän nämä olisi pitänyt tehdä. Mistähän nämäkin tulee? Tai vanha sanonta, että pitääpä nukkua yöllä, niin se saattaa huomenna ratketa. Niin, aivoillahan siellä on joku teko asiassa, luonnollisesti. Mutta joo, voi ottaa keskittyä näkee uusia juttuja. Mutta jos sä jäät niin sanotusti, ja jos jää ja keskittyy niihin olemassa olevaan tilanteeseen ja on kokenut niissä siihen niin sanottuun vanhaan olemassa olevaan, niin siellä voi olla niitä esteitä ja koettuja asioita, mitä ei ole sitten, niitä ei pysty, on vielä voinut käsitellä tai ei ole halunnut käsitellä tai mikä. Mutta mutta jos haluaa tosiaan, että jotain lähteä muuttamaan, niin saattaisi olla tämäkin yksi tapa ajatella, että jos sitä pikkupositiivisilla nykäyksillä lähtisi steppaamaan, niin muuttuisiko se?
sekään ei muutu sitten heti. Et se on ihan turha kuvitella, että jos mä tänään oikein pinnestä ajattelen, huomenna kaikki on toisin. No ei se nyt niin käy. Mutta se pitää niinku mä sanoin tämän välikommentin. Tänään kävin aamulla puntarilla ja mä oon koittanut painoa tiputtaa, niin se vähän lähtee. Ja sit se taas tulee näin. Se on kuulemma pitkä tie. Ja en anna periksi. Tippuu se vielä. Mutta se siitä. Niin sellainen reilu aito positiivisuus voi myös niinku auttaa tuntemaan optimistisemmaksi tulevaisuuden suhteen, kun saa uusia näkökulmia. Eikä vain lööppien tuomia oletuksia somesta, lehdistä, TVstä, näitä näin, mitä nyt suurin osa niin katsotaan. Että sekin täytyy aina muistaa, että kaikki mitä niin pukkaa somesta, TVstä, radiosta, lehdistä, mistä ikänsä hyvänsä, niin ei se kaikki faktaa, vaikka se sille voi ensilukemalla kuulostaa ja näyttää. Mitä oikein lähtee tarkastelemaan ihan jotakin ohjelman tekstiä tai näin. Niin se monesti saattaa myöhemmin paljastaa, ja niitähän on tapahtunut paljonkin. Että siellä on ollut ihan joku muut vaikuttimet asialla, että se ei ollut puolueeton juttu. Niin. Eli kun sielläkin on ihmisiä tekemään, niin täytyy aina muistaa, että se ei ole semmoinen, että kun parjataan yleensä niin muita maita, että siellä on monenlaista propagandaa, niin tuntuu sitä olevan samantyyppistä välillä täällä kotimaassakin. Mutta jos tämmöisille niin ajatuksille antaa aikaa, tämmöinen tai jonkun muunlainen, mikä itselle sopii, niin aina pitää ajatella niin, että se on silti investointi sun ittees. Elikkä sehän on ihan jokaisen meidän etu tehdä tai olla tekemättä. Mutta se voi tuottaa sulle suuriakin hyötyjä pitkällä aikavälillä, kun sitä niin kuin tekee. Just sun. Voi tehdä niin. No, tässä on todettu mindfulness-harjoitukset, että on tehokas työkalu niin pelkojen hallintaan, auttaa meitä pysähtymään, miettimään, hengittäminen. Se niinkin typerä asia, mitä joskus mietitään, että tässä kun puuskutetaan, niin se hengittäminen on yllättävän tehokas ja sillä on rauhoittavia monia positiivisia juttuja, kun sitä oikein rupeaa ajatuksella, että niin tekee sitäkin oikein. Että semmoinen ihminen, joka taas ei ole kokenut vaikka hyperventilaatiota, on sitä pinnallista hengittämistä, mikä sen on just ikään laukassutkaan, niin ei semmoinen voi sitä tietää. Eihän se ole mitään muuta kuin hengittää, tuossa automaattisesti menee. Mutta näitäkin taas on ihan Suomessakin, muista kenen lääkärin kanssa, minkä kanssa juttelin, niin liian moni tuolla kun niin menee ja näin, niin hengittää pelkästään suu kautta sisään ulos. Ja se on sitten taas monelle elimistölle ja palleelle, niin olisi parempi, että hengittelisi ihan oikealla tavalla. Ja sitten varsinkin jos kävelee, niin se kehittää sitä kuntoakin paremmin, kun ei väs siellä niin sulla onkin ylikierroksia. Tämmöisiä. Mutta tämmöiset niin mindfulness-jutut, hieno nimi kun kerran on meditaatiolle, niin hengitysharjoitukset, simppeli, yksinkertainen homma, joo. Että jokuhan saattaa miettiä, että onko niin, että ei osaa hengittääkään enää, mutta kyllä osaa hengittää, mutta sitä pystyy sitäkin tekemään niin laadukkaammin, mikä itselleen se taas myös. Ja sitten luonnossa kävely, se on ihan selvää faktaa. Ja sittenhän vielä, en tiedä, ei ole pitkään aikaa enää puhuttu, mutta aikoinaan puhuttiin paljon, että porukka, varmaan vieläkin on joku porukka, niin halailee puita. Ja silläkin oli terveysvaikutuksia. Ei voi tietää, suota tuota tietää, ei pysty tietämään mikä on mitäkin. Mutta ei niistä varmaan isompaakaan haittaus. Niin, siis kokemuksesta, siis omasta kokemuksesta niin tiedän sen, että jos mä en muuta mitään millään lailla, mihin mä pystyisin itse vaikuttaa. Niin joko niin, että no joo, että jos on se burnoutin tuoma, mikä on, että tiedätkö ei jaksa, se on sitten niin. Tai sitten se voi olla se syy semmonenkin, että kun ei oikein tiedä, miten tätä hommaa lähtisi tekemään ja miten tämä pitäisi tehdä. Ja ei viitti, keltä mä tätä nyt kysyisinkään. Se on vähän tällaista, aika useasti. Ja sitten monta kertaa sitten itse on tähän sortunut, että sitten sitä jää niin liian helposti valittelemaan sitä, että no niin, tämä nyt on tällaista, että eipä tällä oikein mitään tehdä ja opa joo. Sen toteaa huomennakin ja ensi viikolla ja näin. Mutta mikähän ei muutu joka tapauksessa, jos ei siinä ole sitten itselle oikeassa hetkessä valmis tekemään sitten kun sen aikaan niin lähteä tekemään muuta, kun siihen kykenee.
pystyy. Koska muuten jos jatkaa samaa rataa, niin kyllä se negatiivisuus valtaa. Niin kuin tiedetään, se alamäki on monta kertaa paljon helpompi kuin kiivetä sinne ylöspäin. Joten olen todennut ja tullut sellaiseen johtopäätökseen, tai välipäätökseen, miten mikään johtama, mutta jonkinnäköiseen välipäätökseen, että jo aikanaan siis tarkoitan, että piti tehdä, koin, että on tehtävä tiettyjä päätöksiä, mitkä johtaa siihen, että on pakko uskaltaa hypätä tämmöistä mielikuvaa käyttäen tuntemattomaan, vaikka ei tiedäkään, miten siinä sitten tulee käymään. Vaikka olin tehnyt niin jonkinlaisia suunnitelmia, mitä pystyin olemassa olevilla tiedoilla, mutta silti se tarkoittaa sitä, että oli otettava niin kuin riskejä asian kanssa. Ja osasta ei ole muuta kuin sanottavaa, ja sitten osasta on, niin kuin sanoin, ei niin positiivista sanottavaa. En käyttänyt sitä toista sanaa. Tämähän voi tarkoittaa vaikka minkä vaan. Se ei nyt ole työtä. Uuden harrastuksen, jonkun uuden taidon oppimisen kanssa, jonkun asian muuttamista, ylipäätään oppimista. No vaikka nyt sen uuden työpaikan hakemista. Niin. Jos on joku syy, mikä se syy on? Haluaisin mennä tonne, en tiedä, on ollut 25 vuotta täällä, en tiedä, parempi olla tässä ja sitten sitä voi huonosti ja näin. Ja jos siihen olisi mahdollisuus hakeutua sen toiseen työhön, monta kertaa joku meitä pidättää tekemästä sitä. Niin. No se uskallus hypätä sinne tuntemattomaan voi olla ja onkin pistää niin kuin epävarmaan tilaan itseensä. Se on pelottavaa sananvarsinaisesti merkityksen välillä. Mutta se on myös, on kokenut itse, että sitten kun sen on tehnyt ja siellä on kaikkia näitä tunteita ollut, niin se on myös ollut vapauttavaa. Ainakin on kokenut tämmöistä. Kun ottaa niitä itsellensä niin sanottuja puhuttuja hallittuja riskejä, ja kaikkia ei pysty hallitakaan, mutta niin pitkälle kuin voi, niin on ainakin kokenut itse sen, kun tämmöisiä on tullut tehtyä, että se avaa niin kuin uusia mahdollisuuksia. Ja sitten sitä myöten tulee uusia kokemuksia, mitä ei ole sitten muuten tullut, jotka sitten on varmasti johtanut omallakin kohdalla kasvuun ihmisenä, ylipäätään työelämässä esimiehenä ja sitten kehitykseen. Eli positiivisella asenteella, sitten kun on yrittänyt ja koittanut tietoisesti luottaa siihen, että kyllä tästä selviää, vaikka niitä haasteita kyllä sinne matkalle tulee, niin selviää silti. Niin. Että semmoinen niin yrittää sillä asenteella. Joo, on vaikeaa välillä. On jumalattoman vaikeaa. No, sitten lähes lopuksi tähän jaksoon. No, eli mä kerron tässä yhden maailman tunnetuimmista asiantuntijoista, niin mun mielestä ihan hienon oivalluksen tässä. Se meni jotenkin tähän tyyliin, kun mä sitä muistelin, mä tässä lukasin, eli se sanoi niin kuin näin, tai se oli kirjoittamassa näin, että ihmiset eivät osta sitä, mitä teet, vaan sitä, miksi teet sen. Ja nyt ei ole kyse jos sä mietit hetken, niin nythän ei ole kyse siitä, että me mentiin johonkin työelämään ja myy ja siinä on kuluttaja osta. Tämä ei ollut semmoinen juttu. Vaan lausunto viittaa siihen, että ihmiset on enempi kiinnostuneita siitä, miksi teet jotain, kuin itse lopputuloksesta. Se tarkoittaa, että ihmiset ovat yhteydessä sun tarinaas, sun motivaatioos ja sun intohimoos. Ne asiat, jotka ajavat sua tekemään, mitä sä ikään teet. Motivaattori on aika hyvä ajuri. Yleensä. Aina. Ja kun puhuttiin tuosta pelon hallinnoimisesta ja jopa jos sitä pääsee vähän selättäänkin välillä matolle, niin tuo äskeinen lausunto voi olla siinä niin kuin erittäin merkityksellinen. Kun oikein tuumaat sitä, pistä vaikka videopaussilla ja sitten tuumaat tämän jälkeen tai kelaat uudestaan ja katsot, että mitä tuo sopotti. Kun se pelko usein on seurasta siitä ja epävarmuus, että me keskitytään liikaa siihen lopputulokseen. Tai ainakin kuviteltuun sellaisen siellä omassa päässä. Ja sitten sitä myöten tulee ne epäonnistumiset, näkee, että joo, tämähän tulee menee niin, parempi kuin ei aloita. Parempi kuin ei aloita ollenkaan, ne ei käy kuinka. Ja sitten tulee ne tyypilliset muiden arvostelut, joo, koska ne ei ole positiivisia. Ei todella
siellä on niitäkin, jotka kannustaa. Ja positiivisesti, että joo, hyvä, tee vaan, vaikka ne ajattelisikin ehkä itse, että no en tiedä mitä tuosta tulee. Silti ne voi antaa posia, eli positiivista. Mutta ei kannata odottaa niin heti lähtökohtaisesti, vaikka itse yrittää sitä positiivista, että sieltä voi tulla aika paljon niin vastapalloja, niin justiin tämmöistä niin tavallaan haastamista, että mitä sä tarkoitat ja mitä sä menetät, miksi sä noin teet. En ymmärrä, ei noin mukaan tehnyt, tai mitä niin näin. Tai sitten, niin kuin viime jaksossa sanoin tai videolla, että jopa voi olla hylkäämisen tunnetta. Että jos keskittyy liikaa siihen lopputulokseen, koittaa nähdä sen heti niin kuin valmiin putkella sen homman. Näin. Mutta jos sä sen sijaan, näiden sijaan tässä kontekstissa, jos sä sen sijaan keskityt siihen, ja keskitytään siihen, että miksi haluamme tehdä jotain. Siis miksi on se avain. Eli toisin sanoen se miksi voi toimia nyt niin kuin taas kerran tässä kontekstissa ja tuossa lausunnossa niin kuin kompassina tai navigatorina, joka ohjaa sitten kohti sitä asettamaa tavoitetta. Ja se auttaa silloin meitä pysymään siinä kurssilla tai tiellä. Silloinkin, kun kohtaa haasteita, ja niitähän tulee. Sehän on selvä. Pelkoa, epävarmuutta, eli rapaa tulee niskaan. Se on niin syytä tiedostaa, mutta sinne ei tarvitse jäädä velloa siihen paskaan. Niin. Mutta tämä miksi-kompassi tai navigatori auttaa myös meitä keskittymään siihen, mikä on todella, mikä on todella tärkeää, ja antaa sen jonkun boostin ja semmoisen niin voiman tai rohkeuden sitten, että ottaa niitä hallittuja riskejä ja kohdata näitä epävarmuustekijöitä, eli pelkoja. Ja ehkä se auttaa meitä näkemään, että vaikka se pelko on osa meidän matkaa, niin se on, niin ei se saa tai se ei määritä lopputulosta. Vaan se voi auttaa meitä ymmärtämään, että vaikka kohdataan niitä kaikennäköisiä haasteita, niin meillä on sisua voittaa. Ja uskotaan sitten siihen, että mitä me teemme, niin se on tärkeää, että pitää siihen olla se oma luottamus, että mitä mä teen. Ja varsinkin, miksi me teemme sen. Se on varmaan vielä se kovempi tai vahvempi asia. Ja tämän tyyppinen on auttanut mua itseä ymmärtämään moniin juttuihin. Eli on oltava. Sitten kun se energia kaikki on balanssissa ollut, niin mä tapaan sanoa, että onko yrittäjä tai töissä tai mitä urheilussa, missä vaan, niin kun sen tekee intohimoisesti, eikä vastentahtoisesti hampaat irtessä. Olet intohimoinen, niin kun se on motivaattori, se intohimo ajaa ja se monetkin kuopat sä pystyt ylittämään sillä. Ja sitten kun vielä ottaa mukaan sen, että miten sen tekee ja miksi sen tekee, niin siinä on varmaan jo muutama semmoinen tiivistetty juttu, millä mä luulen moni urheilijakin, ja niitä on käyty ehkä läpi ja sitten on saatettu parantaa tuloksia ihan, näistä on luettu. Näin. No, nyt taitaa tätä jaksoa olla enää sen verran jo nauhalle tullut, eli tähän Vilimille, että loppulainit tulisi nyt tässä eetteriin. Pitää sitä olla vähän vitsiä, nyt oli sen verran vakavaa tekstiä äsken väliajalla, niin pistetään semmoinen suomalais-ruotsalais-norjalaisuutta. Nehän on hyvin klassisia ja joku on täällä saattanut ihan kuulla. Mutta ne otetaan näin. Tuli suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen. Ja ne päätti yhdessä hypätä bensiinhypyn tosi korkealta. No, suomalainen siihen sanoi tietenkin, että mä menen ottaa ensin, kun sisua löytyy, ottaa muille jakaa. Näin. No, norjalainen siihen, että mä menen toisena, koska mä haluan näyttää, että mä oon kyllä yhtä rohkea kuin tuo sisu suomalainen tuossa. Kumminkin vähän sitä viikinkilevyä. Niin mennään. Ja näin menivät. No, viimeisenä tuli ruottalainen ja aloitti sen sillä lailla, että no nythän on niin, että minä voisin mennä vaikka viimeisenä. Eikös tässä jonkun pitää muuten ottaa video tästä hommasta ja laittaa someen. Että näin. Että semmoista. Joo, se oli sellainen vitsi. Saattaa olla puijalla. Mutta hei, kiitos taas ja kerran, kun katsoitte tämän jakson. Toivottavasti saitte jotain ajatuksia, ideoita, ehkä inspiksiäkin, jolla
saatte niin kuin omiin juttuihin jotakin niin kuin, joko sitä, että ei noin, tai sitten tästä mä voisin jotain ottaa mukaan. Näin. Mutta kun muistaa vaan, että pelko tai epävarmuus, ne on normaalitunteita, kyllä, kun ne ei vaan mene siihen, että ne estää sua toimimasta. Ja niin kuin sillä lailla estä sua tavoitteissa, jos sä oot sellaisia mennyt laittamaan. Tai niin kuin laittanutkin, mutta se on niin kuin tämä puoli, joka sitten niin kuin lähtee sua ohjaan tavallaan täysin. Niin se. Mutta eikä siinä ole sen kummempaa. Oikeastaan tähän loppuun vielä se, että hei, älkää unohtako tilata kanavaa. Ja painakaa myös sitä NS-ilmoituskelloa, painiketta, niin että jää paitsi tulevista jaksoista. Kun se hälyttää sitä teillä aina, kun uusi jakso pärähtää eetteriin. Mä laitan tulemaan seuraavaa jaksoa varmaan tässä lähipäivinä, voisin kuvitella. Joten pysykäähän kanavalla. Nähdään seuraavissa jakson merkeissä ja ciao.